Kullulle syylle sylveäisi. Kullulle laskisi laulle. Heittäisikö hiien hirvet itse kulkisi kotihin? Vai vielä yritteleisi, kiihteleisi hiljallehen mieliksi metsän emännän salon impien iloksi? Lähen nyt miehistä metsälle, urohista ulkotöille. Tapiolan tietä myöten, Tapion talojen kautta. Terve vuoret, terve vaarat, terve kuusikot kumeat. Terve haavikot haleat, terve tervehtäjänne. Miesty metsä, kostu korpi taivu ainoinen Tapio. Saata miestä saarekselle, sille kummulle kuleta, joston saalis saatavana, erään toimi tuotavana. Mielikki, metsän emäntä, puhas muori, muoto kaunis. Pane kulta kulkemahan, hopea vältämahan miehen etsivän etehen, Anelian askelille. Ota kultaiset avaimet renkahalta reijältäsi. Aukaise Tapion aitta, metsän linna liikahuta, minun pyytöpäivinäni, erään etso aikoinani. Kun ponnet kehänne itse, niin on pistä piikojasi, pane palkkalaisiasi, käske käskyn kuulijoita. Et emäntä lienekkänä, jos et piikoa pitäne, 100 piikoa pitäne, 1000 käsky kuulijata. Karjan kaiken kaitsijata, viitsietä viljan kaiken. Metsän piika pikkarainen, simasuu Tapion neiti. Soitellos metinen pilli, simapilli piiperoita, korvalleen ehon emännän, mieluisan metsän emännän. Jotta kuulisi välehen, nousisi makoamasta, kun ei kuule kumminkana, ei havaa harvoinkana. Vaikka anoisin anelen, kielen kullan kuikuttelen.